Nyt me ollaan media-alalla ja keitäs tässä mun edessä on? Mä oon Assisen Ilari. Mä oon Jani Laptenok. Mitäs te ootte tykännyt media-alasta? No ite on tämmösiä musiikkimiehiä, niin sopinut itelle tosi hyvin. Mites Jani? Mä oon aina tykännyt editoida videoita, joten media-ala sopii mulle aika hyvin. Minkälaiselle henkilölle media-ala sopii? No medialla on aika tämmönen luova vapaus, niin jos sä oot kiinnostunut ensin graafisesta suunnittelusta, musiikista, äänittämisestä tai muuten vaan kuvaamisesta, niin tää on just sua varten. Minkälaisia taitoja olisi hyvä olla media-alaa varten ennen opiskelun alkamista? No, perus ATK-taidot. Sitten motivaatiota oppimiseen ja yleiskiinnostusta mediatuotantoon. Jep. Media-alan ja kuvallisen ilmaisun perustutkintoon kuuluu audiovisuaalisen viestinnän ja julkaisutuotannon osaamisalat sekä täältä valmistuu mediapalveluiden toteuttajaksi. Hei, mitäs teet? No, moro, mä oon tästä editoimassa tämmöstä Rolex-harjoitusvideo After Effectsissä. Okei, aika siistiä. Mitä kaikkea muut mulla on otettu tänä vuonna? No, me ollaan tehty semmoista tapahtumakuvausta tuolta Duunitehtaas ja ylipäätään editointivideot ja näitä äänihommia. Joo. Eiks meillä ollut jotain mediamateriaalia tuottamista markkinointia aika paljon ja somekuvausta sun muuta? Joo, ja green screen juttuja myös tehtiin. Joo, niin olikin. Hei, te olette kokonaan mainita työssä oppimiseen. Totta. Mihin sä oot hakenut? Mä oon hakenut tonne musaopistoon. Näin. Mihin sä oot hakenut? Mä oon hakenut semmoseen valokuvausmestaan. Aika siistiä.